talteen, kuten näkyy. Meillä on hirveästi jäänyt niitä maahan. Tänä vuonna oli jotenkin, kun meillä oli eka noi onnettomuudet ja sitten vielä tuli se mun selkäongelma ja sitten vielä flunssa. Mä viime videossa kerroinkin, että meillä oli flunssaa perheessä, mutta nyt se on tullut mullekin. Tai pientä tämmöistä nuhaisuutta, niin on jäänyt vähän keräämättä, niin mä ajattelin, että mä otan nyt täältä ja jos täällä on vielä hyviä, niin jotain talteen. Päärynöitä tuli tänä vuonna tosi paljon ja nämä on niin, että nämä monesti jää vähän kovaksi, mutta sitten kun nämä ottaa sisälle huoneen lämpöön, niin näistä tulee tosi pehmeitä ja hyviä. Mä en tiedä miksi mulla oli ennen sellainen käsitys, että päärynöt ei jotenkin kypsyisi Suomen luonnossa tai että ei olisi riittävän lämmin siihen, mutta jos me muutettiin tänne ja oli päärynäpuu, niin huomasin, että mä olin ihan väärässä, en mä tiennyt siitä mitään. Ja pääsee hengittämään raitista ilmaa. Mulla oli viime ainakin, mä olin niin tukkonen, että tuntui, ettei niinku happi kulkenut ollenkaan, mutta jotenkin ihana pystyy hengittämään nenällä. Tää mulla on ollut vielä toistaiseksi suht lievää, pientä lämpöä ja nuhaa. Mutta mä tykkään näistä vaaleista omenista enemmän kuin noista punaisista. Ne on vähän jauhoisempia toi punainen omena. Joudun pitää laukkua, vaikka mä omalla pihalla mukana, koska mä soitin tonne lääkäriin. Varattiin Albertille se haavan hoitoaika. Niin on semmoinen takaisinsoittojärjestelmä, että se soittaa sitten aina takaisin, ettei tarvii jäädä jonottaa sinne. Vaan sit kun siellä joku vapautuu, niin soittaa mulle takas, niin mulla on puhelin täällä laukussa. Mä en tykkää ikinä pitää missään taskussa, kun mun puhelin painaa sen verran paljon, niin se on sen verran iso. Ja se tuntuu epämukavalta, niin siksi mulla on omalla pihallanikin laukku mukana. Mä tässä puhuin yksi päivä mun ystävän kanssa ja muisteltiin kaikkia meidän nuoruusvuosia ja minkälaisia me oltiin, kun me oltiin teinejä ja nuoria aikuisia. Ja siellä oli jotain semmoisia ihan hulluja juttuja, mitä mä mietin, että miten sitä on silloin niinku ajatellut ja miten sitä on niinku toiminut ja miten sitä niinku pysyi sellaisissa ihmissuhteissa, kaverisuhteissa, kun ne oli niinku... Ja nyt semmoinen tuntuu ihan jotenkin tosi hullulta ajatukselta. Mutta sitten kuitenkin me tultiin molemmat siihen lopputulokseen, että ehkä ei välttämättä muuttaisi sieltä nuoruudestakaan mitään, koska mä luulen, että ilman mun nuoruutta ja mun kokemuksia, niin mä en välttämättä olisi tällainen. Mä en välttämättä olisi niin onnellinen, mitä mä nykyään oon. Että ehkä sitä oppi arvostaa elämää eri tavalla. Ja sitten kun aina puhutaan, että voiko ihminen koskaan niin kun muuttua, niin mä en usko, että välttämättä muuttuukaan hirveästi, vaan ehkä löytää sen oman itsensä. Ainakin mä luulen, että mun osalla on käynyt, tai mulla on käynyt niin, että mä olin tosi epävarma nuorena ja mulla oli ehkä semmoinen suojamuuri, ehkä semmoinen tavallaan rooli päällä suojatakseni itseäni. Ja mä olin paljon, mä en ole saanut ajatella niin fiksusti, että mä jotenkin pelkäsin sitä, että mitä muut ajattelee, mitä mä en nykyään enää mieti ollenkaan, että mä uskallan olla ihan oma itseni ja pukeutua niin kuin mä itse haluan, niin silloin mä mietin aina, että en mä voi laittaa tätä, kun sit jos joku ei tykkää tai jos joku nauraa tälle. Ja joku, joka on katsonut ulkopuolisen silmin, olisi ehkä pitänyt mua hirveän itsevarmana ja rohkeana silloin nuoruusvuosina, vaikka mä en sitä todellisuudessa ollut. Mä luulen, että ihminen on aika hyvä piilottamaan kaikki heikkoudet. En mä sitä sano, että mä olisin nytkään kaikkein rohkein, mutta ehkä enemmänkin mulla on sellainen asenne, että tää on mun elämä, ei mun tarvitse elää tätä muita varten. Totta kai perhettä varten, mutta muita ihmisiä miellyttääkseni. Tärkeintä, että mä oon siinä elämässä onnellinen. Ja niitä päiviä on. Tuntuu, että voi ei, että elämä on ihan kamalaa. Kaikilla varmasti on niitä päiviä. Mutta yleisesti ottaen mä oon tosi onnellinen ja niinku tyytyväinen elämäni just tällä hetkellä. Vaikka mä oon tyytyväinen mun elämään, niin se ei tarkoita, ettei aina voisi olla paremmin mun mielestä. Mä haluan ainakin itse kasvaa koko ajan ihmisenä ja oppia elämästä uutta ja
mä rakastan semmoisia ihmissuhteita, mitkä opettaa mulle jotain, mitä tuo. Mulla on paljon fiksuja ystäviäkin, ketkä opettaa mulle päivittäin melkein jotain uutta ja tuo uusia näkökulmia asioihin, mitä mä en itse välttämättä tulisi edes ajatelleeksi. Haluaisin olla aina vaan parempi versio itsestäni. Ja toivottavasti sitä sitten jatkossa olenkin. Ehkä nyt on vähän ollut tämmönen itse tutkiskelun ja oman elämän miettimispaikka, kun on ollut kaikkia tapahtumia ja onnettomuuksia tommosia, niin ja huomaan myös, että sit niin kuin sanot aina, että elämän käsitys muuttuu uusiksi. Tavallaan nytkin tuntuu kaikki ne jotkut ihan pienet murheet niin kuin tosi toisarvoisilta. Tai oikeastaan tuntuu siltä, että onko ne murheita ollenkaan. Et ne on semmosia, mitkä kuuluu elämään. Mä luulen, että kun jos miettii, että mikä mut tekee onnelliseksi, niin myös se, että mä en oleta, että elämä olisi aina hyvää ja ilosta ja aina olisi siistiä ja kaikki on terveitä ja kaikki menee hyvin, kun kaikki ei mene aina elämässä hyvin. Et se on aika iso pettymys, sit, jos olottaa koko ajan, että kaikki olisi ihanaa parisuhteessakin koko ajan vaan semmoista alkuhuumaa. Et sitä elämää ei tarjoa kenellekään. Niin mä luulen, että mut tekee onnelliseksi se, että et mä tiedän, että elämään kuuluu ne ylä- ja alamäet ja monesti ne huonot asiat sit saa muistamaan, että mitä kaikkea hyvää siinä elämässä on. Et jos se olisi kaikki vaan hyvää, niin se menettäisi niin kun merkityksensä, että sit sitä ei enää näkisi. Pienet huonot asiat nostaa päätään ja sitten sen jälkeen näkee taas kaikkia niitä hyviä asioita, mitä sun elämässä on. Joo, eli siis joku kysyi multa, että onko mä onnellinen ja miten mä oon päättynyt siihen, että mä oon onnellinen, niin näin. Näin mä kuvailisin mun onnellisuutta.